Silityslauta on huipputukeva. Teline sopii kaikille vakiokokoisille höyrysilitysraudoille. Taitettava teline säästää tilaa ja siinä on korkea turvareuna. Kaunis, käytännöllinen ja ergonominen. Silitysrauta on aina oikealla korkeudella. Huipputukevassa laudassa on erittäin kätevä ominaisuus. Siinä on vesitiivis silitystaso ja vedenkeräysastia, jonka Aqua Bowl -vesikulhoon kondensoitunut vesi pääsee valumaan. Ei enää vettä lattialla. Superkätevään höyrysilitysrautatelineeseen sopivat kaikki vakiokokoiset höyrysilitysraudat. Taitettava teline säästää tilaa ja siinä on turvareuna. Kaunis, käytännöllinen ja ergonominen. Silitysrauta on aina oikealla korkeudella. Fiksussa silityslaudassa on turvalukitus, joka varmistaa, ettei lauta taitu vahingossa kasaan. Tämä ominaisuus on erityisen tärkeä, jos taloudessa on pieniä lapsia. Myös rungon lukko estää silityslautaa taittumasta auki tahattomasti. Höyryä läpäisevän silitystason mitat ovat 124×45 cm. Leveällä laudalla silittäminen on helppoa. Työskentelykorkeuden voi säätää 7 eri korkeuteen 75 ja 98 sentin välille. Saatavilla on myös täydellisen kokoisia ja erittäin tyylikkäitä vaihtopäällisiä.